Moikka! Tänään mä ajattelin näyttää teille, miten Verinin stamping-laatalla ja stamping-geeleillä saadaan nopeita, kivoja, helppoja designeja kynnelle. Mä käytän tämmöstä silikonista läpinäkyvää stamperia ja tommosta luonnonkynsikorttia. Sitten mulla on nämä stamping-geelit, musta ja valkoinen, sekä Verinin Sivellin Gel 01. Sitten valitaan toi valkoinen geeli. Laitetaan täyteen tuohon riikinkukon sulkaan se ja vedetään kortilla yli. Otetaan stamper ja painetaan stamper siihen pintaan ja kuva tarrautuu siihen. Sitten valitaan kohta, mihin halutaan se laittaa. Otetaan kynnestä tietenkin tahma ensin pois. Sitten halutessaan voidaan hieroa kromipuuteri siihen pintaan. Se jää näppärästi kiinni siihen. Ja sitten laitetaan topcoat päälle. Mä käytän tässä Verinin satintoppia, joka on matta topcoat. Siirrytään seuraavaan. Otetaan musta stamping geeli ja laitetaan vähän isompaan tuommoiseen lehdykkäkuvioon se joka puolelle. Vedetään kortilla taas yli useampaan suuntaan. Ja stamperillä kuva stamperin pintaan. Ja asetellaan se taas haluamaamme kohtaan. Mulla on tuolla pohjalla Verinin R01 geelilakka. Sitten kovetetaan ja hierotaan taas kromipuuteri tuohon pintaan. Ylimääräiset pois. Ja taas voidaan käyttää topcoatia. Mä käytin tässäkin mattasta. Ja tässä upea kiilto tosta kromista. Seuraavana meillä onkin vähän isompi kuvio kanssa. Otetaan valkoinen geelimaali, kortilla taas yli useampaan suuntaan, että kuva täyttyy hyvin. Sitten stamperin pintaan kiinnitys. Voidaan vähän siistiä sitä tuolta ympäriltä, ettei tule harhalaukauksia. Ja sitten jos stamperi jää hyvä kuva, jolla voit täyttää tuon loppuun, niin voit käyttää sitä. Mulla tässä pohjana on Verinin Super Black. Sitten mä haluan laittaa vielä 3 eri tämmöistä mikapuuteria tonne päälle, että saadaan kiva hohto, vähän semmosena ombrena. Mutta tästä kun mä otin pois ton ylimääräisen, niin mä halusin laittaa sen kiiltäväksi. Eli kiiltotop, mä käytin Verinin No Wipe Topcoatia. Sitten vielä meillä on tämmöinen viimeinen vähän kerrostettu versio. Eli otetaan tuolta tommonen räiskäle vaan, samalla lailla kuin nämä aiemmatkin, ja laitetaan se tuohon tommosen vihertävään geelipohjaan. Mä käytin Verinin G01. Sitten valkosta taas tommoseen erilaiseen sulkaan. Napataan sulka sieltä ton stamperin pintaan ja painetaan ton mustan raidan päälle. Mä halusin laittaa vielä toisen tonne alapuolelle täydentään sitä kuvioa. Tässä on vielä kaikki nämä viimeisteltynä. Mitä piditte? Pistäkää kommenttia ja tykätkää.